Terve, terve ja morjesta, morjesta seuraamaan Korelle 51. tämmöistä Adventure Quest Wars videota, tai oikeastaan gameplaytä lähinnä, gameplay-videota. Tosiaankin videon aiheena sitten onkin tämä Legendary Elemental Warrior, tai Ultra Elemental Warrior Classi. Verehdytään siihen, että miten sillä kuuluisi oikein pelata. Netissä oli selvät ohjeet englannin kielellä, minä tosin suomennan ne teille osittain, ja sitten näytän, että miten omennetaan tällaiset pienillä verestä bossit, ja miten täällä saa tehty ihan kivaa damakea. Ne lukee netissä ihan suoraan. Mutta sitä ennen kerron yhden hienon jutun, eli tänne siis on tullut tosiaankin tämä Kaos, Ultra Kaos Orppi, nyt tänne Legendarisoppiinkin, ja sitten mikä tässä legendaarissa on mukavaa, tai mikä tässä on hyödyllistä tässä legendaarisopissa, on se, että Ultra Elemental Warrior on ilmaispelaajille. Ja sitten taas kun Ultra Elemental tuolla toisessa sopissa, niin se on membereille. Ja se todennäköisesti johtuu taas siitä, että joo, se on tämmöinen taktiikka varmaan saada pelaajat tekemään jotain tässä pelissä, kehittämään Ultra Elemental, eikö Elemental Master Factionia. Mutta joo, kuitenkin. Ei siitä sen enempää. Sitten käydään Doomissa. Ja menen vääntämään viivusta siitä, koska mitään tulee, mutta väännän nyt kuitenkin. Se tuli tällä kertaa, ei taaskaan mitään hyödyllistä. Yllätys, yllätys, Fortunen potti on 10 tonnia rahaa ja Doom EXP:tä. Taas kerran. Tähän vähän mennyt, tässä mennyt näitä EXP:täkin, kuten huomaatte. Tosiaankin. Sitten mennään itse tuohon Glassiin siis. Mennään ensimmäisenä Arkangroveen. Ja siellä sitten näytän vähän tämän luona. Elikkä tosiaankin. Tällä on tällaiset killit kuin Elemental Fusion, Blaze, Stone Skin ja Chain Lightning. Ja sitten on vielä tuo kaksi passiivista ja nehän näkyy täällä. Tuossa Command of Light, Command of Darkness, sitten rank 10 passive Blitzard. Mitä ne tekevät sitten? Elikkä, ei mennä siihen. Mennään tähän. Ensimmäiseen. Tähän ensimmäiseen normaaliin. Tähän. Se tekee vihollisen dotin, kun käytät tätä Elemental Fusion. Elemental Fusion aktivoi sen siis. Se tekee dotin. Mitä se tekee seuraava sitten? No. Se on seuraava. Fuse Earth Magic. Se tekee hotin itseesi, eli healing over time, ja tämä dot on damage over time. Tosiaankin. Ja sitten taas, mitä tämä energy magic tekee sitten, eli viimeinen skilli. Mutta muistakaa, että aina nämä pitää aktivoida elemental fusionilla. Aina pitää aktivoida, joka kerta. Fuse energy magic socket, damage resistance debuff to the enemy. Eli sä Niin, hetkonen, menikö tänne oikein? Juu, meni, eikö hetkonen? Juu, siis nämä on just niitä, nämä, että sitten kun käyttää elemental fuusiota, tästä tulee damage resistanssia, eli... Eli toisin sanoen vihollinen ottaa helpommin damagea, kun sä käytät tätä. Ja tätä. Mutta itse nämä skillit, mitä sitten tekevät ilman tätä elementaalia, niin tämä on siis se, mikä aktivoi nämä itse skillit, tavallaan nämä bonusjutut, nämä Shockedin, Airtime, Blessing ja Blazingin. Niin tämä tekee damagea, ihan pelkkää tämmöistä damagea. Ja tämä taas vähentää damagea, minkä vihollinen aiheuttaa suhun. Ja tämä sitten taas on multisku, joka bounces up, pomppaa, kiertää 5 kertaa tai jotain tällaista, eli tekee bonus up to 5 times, eli tekee multivihollisen monen vihollisen damagea vai 5 kertaa, se damage sitten kasvaa joka pompulla. Eli jos ensimmäinen kuljetta vihollisen 5, niin ensimmäisen tekee 1 damagea, niin viimeisen tekee 5 damagea. Tämä on tämmöinen yksinkertainen selitys. Ja tosiaankin. Sitten on nämä fuusiot, eli kombinaatiot tässä tilanteessa. Nämä koko tekstit ei mahdu tähän. Siinä tuossa lukee Blessing, mutta kuitenkin Fire Art, eli tämä ja tämä. Sitten tulee Molten Armori, sitten tulee Stronger Dot on the Enemy. Sitten tulee voimakkaampi dotti ja voimakkaampi healing. Ja sitten siitä tulee
increase damage output, eli teet vihollisen enemmän damagea. Olen huomannut sen, itse selvitin, tai sain tämän selville ilman katsomatta netistä, mutta muut olen sitten netistä oikeastaan ottanut. Ja sitten on fire ja energy. Fire ja energy, eli tämä ja tämä. Niistä tulee critical mass, eli itse kirjoittajan mukaan niin se on suurempi todennäköisyys tehdä critical isku. Critical chance buff based on the name and many oranges number. Based on the name and many oranges number affiliates voting place on kesäpäällä. Eli tietysti aktivoi nämä yksittäisetkin. Eli nämä placingin ja art placingin shocked, niin aktivoi myös ne nämä critical mass lisäksi tällä. Tässä lukee critical mass placing and shocked duas vielä. Se aktivoi siis kombinaation, eli siinä tulee kolme erilaista aktivoituu samaan aikaan. Ja eli tämä on critical mass, eli kuten selitinkin jo, isompi todennäköisesti tehdä critical isku. Ja sitten on toiseksi viimeinen oikeastaan kyllä. Se on tuo Eart ja Energy Eart, no Eart ja Energy, sillä ei oikeastaan mitään merkitystä kumpi päin se on. Tavallaan se on, siitä tulee merkittävä toi hasten, eli tämän cooldownien nopeennuttaminen. Eli laskee cooldownia, eli nostaa hastea, heistiä. Eli nostaa tätä. Ja sellaista. Okei. Okay. Tätä foorumilla suositeltiin. Itse tämä kirjoittaja suositteli sitten suositteli tosiaankin. Niin muuten, mitä me tehdään tuolla? Niin tosiaankin, mitä mä teen tuolla Arkan Grovessa. Pitää mennä sinne vielä. Niin, jos jotkut eivät... Tai jos jotkut haluavat testata tai eivät onnistu saamaan sitä ultimate fusionia, niin kannattaa tästä saa potion of speedin, eli nostaa heistiä 30%, minulla niitä on. Laitan ne päälle, mutta niitä välttämättä käytä. Niin nostaa heistiä sitten. Joo, kuten näitte. Mitkä sitä heistiä nyt nostiko sitten? Substitutal heistiä energia yard. No niin. Näistä tänne. Pirates. Tapaankin tästä tämän Captain O'Boardin, mikä onkaan, niin eli suositeltiin tosiaankin tappelussa tekemään, katsotaan vielä tästä varmuuden vuoksi, en muista niitä. Eli suositellaan tekemään ensiksi Fire ja Eartti, jonka jälkeen Fire ja Energy, juu, just näin. Fire ja Energy. Ensiksi Fire ja Energy ja Fire ja Energy. Eli tämä. Sitten tämä. Niiden jälkeen sitten tämä ja tämä. Niin siitä tulee ihan kivaa damakea. Tapetaan tää ensimmäinen bossi nyt, tai ensimmäinen sooloaminen tällä taktiikalla. Lähtee nyt. Noin. Joten näette ihan mukavaa damagea. Tai no, niin kauhean mukavaa. Dottikin on ihan mukavan iso. Sieltä näyttää estävän kaikki iskut. Ja sitten kun manaa tulee tarpeeksi, no siinä tuli 3K äsken. Sitten kun manaa tulee tarpeeksi, niin sitten vaan uudestaan. Koska ilman manaa tätä ei oikeastaan voi tehdä. Nytkään ei ole manaa tarpeeksi. Vieläkään. Odotetaan, että manaa tulee lisää. Tehdään sitten nämä uudestaan. Niin. Sitten. Niin, nyt taisi onnistua. En tiedä. En kattonut. Katsonut. Taisi ehkä epäonnistua. En ehtinyt katsomaan. Ja se täytyy olla aika nopeasti, koska ne lähtee nämä efektit pois. No niin. Nyt siinä tuli sen damage, no niin, siinä tuli oikein kunnon damage. Kuten huomasin, että kyllä se vaikuttaa, siinä tuli taas. Ei mikään pieni damage loppujen lopuksi. Muistakaa, että mulla on sitten Full Wizard Enhancementsit, Full Wizard. Ja aika unstable ase. Ja tuolla nopea näiden kanssa. Tää on ihan hyvä. Saa vaan käyttää. Ja nyt meni vähän väärin.
Ja tuli sen vähän damagea kanssa, mutta vähemmän kuin normaalisti. Ja sitä rataa. Tää on uudestaan vielä. No ei ole manaa nyt tarpeeksi. Ja ota itku markkinoilla. No mutta te tajusitte varmaan, eli Fire. Ja sitten sen jälkeen tämä Eart. Ja sitten Elemental Fusion, jonka jälkeen kun sä oot tarpeeksi, tai no sulla pitäisi oikeastaan olla tarpeeksi manaa, niin sen jälkeen otat sitten Fire ja tämän Energin, jonka jälkeen Elemental Fusion, ja sitten vaan spämmää tätä autoatakkia, niin se tekee ihan kivaa damagea. No niin, mutta sitten tähän vielä viimeisenä Elemental Fusion, mikä se on? No se on siis se isku, joka tai tulee, mikä tulee sitten kun käyttää tätä ja tätä. Mutta miten se on mahdollista ilman tätä potionia? No, sehän on ihan yksinkertaista, sehän tulee tästä Chain Lightningista ja tästä Stone Skinista se haste buffi. Ja sitten ensiksi käytetään näitä, sitten tätä, sitten odotetaan, että manaa tulee täyteen, tai jonkin verran tarpeeksi, suosittelette täyteen, kyllä se riittää siihen, se riippuu ihan sun levelistä, ja paljon saatit vihollisen damagea. Ja tai sitten haet mana enhancementsin, sen ave enhancementsin, josta saa manaa. Kuitenkin tämä, sitten tämä, ja niiden jälkeen näitä kolme, ja tämä. Ilman manapotionia olen onnistunut myös, ja ilman hasten nostamista olen onnistunut myös tekemään sen, mutta aika harvoin. Mutta jos et jaksa, tai jos haluat testata sitä nopeasti, ilman, ei siinä oikeastaan vaivaa näy yhtään, mutta suosittelen sitten tätä käyttämään. Itse nyt en käytä tätä, kun minun ei tarvitse, joten katsokaa ja ihan alkaa tätä Ultimate Fusionia. Se tekee minulla itselläni 5K damagea. Katsokaa sitten. Siitä jo oppikaa. Ja miettikää sitten, että millainen tämä klassi on. Itse en tiedä, mihin tämä klassi sopii. No, tätä päättää ihan itse asiassa. Lähtee nyt. Tarvitaan manaa lisää. Siinä tuli 5K damagea, tai melkein 6K, se riippuu ihan aseen tosta jutusta ja aseen damagerangesta ja tosta. Enhancementsit. Jaha, se stukkas se damage, taisi vähän epäonnistua nyt, kun se damage stukkas tolle. Joo, se vähän feilas nyt, kun toi lopetti hyökkäämisen ja se stukkas se nappula. Tuli grounded taas. Muistakaa, että tän täytyy odottaa sitten mennä loppuun asti, ennen kuin sä voit tehdä se ultimate fusion. Siinä tuli taas ultimate fusion. Se tekee, en tiedä voiko damagen estää, mutta todennäköisesti se ei pysty tekemään kritikaalle iskua. Tarvitaan manaa lisää. Jaha. Nyt en tiedä saanko tarpeeksi manaa ultimate fusioniin. En tarvitse saada. Joo, en saanut. Totta, tämä on mana syöppö kyllä. Tämä on ihan hieno rase, minä tykkään tää klassi. Sitten vielä. No, siinä tuli toi. Se oli oikeastaan siinä sitten. Siinä näette Ultimate Fusioni, eli tämä ja sitten tämä, niin se on siinä sitten se Ultimate Fusioni, jos sen nyt onnistuu tekemään. Mutta ensiksi täytyy tehdä nämä ja sitten tämä. Ja sitten nämä, ja sitten tämä. No niin, kiitos kun katsoitte. Tämä video oli tässä. En suosittele mitään enhancementsia. Kiitos kun katsoitte. Sanoisin varmaan taas kerran, mutta seuraavan videon sitten nähdään. Morjesta!